Arvas, missä mä oon tänään? Ja kiitos, että saatiin tulla tänne Ponitaivaaseen uuteen kylään. Tänne kun tulee tuosta tietä pitkin, niin täällähän aukeaa aika toisenlainen maailma kuin tuossa vähän matkan päässä. On laidunta ja on taloa ja on eläintä. Mitä kaikkea täällä voi nähdä ja kokea ja tehdä? No, niin meillähän on perinteisesti ihan ratsastuskoulutoimintaa, SRL hyväksymä ratsastuskoulu täällä ja ihan ratsastustunteja nimenomaan lapsille ja nuorille. Että me niin kuin ollaan painotuttu tähän niin kuin alkeisopetukseen ja lasten ja nuorten opettamiseen. Et meillä on tällä hetkellä opetuskäytössä pelkästään poneja. Että niin tietysti pienikokoiset aikuisetkin ovat tervetulleita. Meillä ei täällä ole niin kuin ikärajoitusta, ei alaspäin eikä ülöspäin, mutta että pääsääntöisesti niin kuin lapsille suunnataan tätä meidän toimintaa. Ja sitten sen ratsastustuntitoiminnan lisäksi meillä pyörii poniravikoulutoimintaa. Meillä on niin ihan ajo-opetusta niin poneille kuin sitten pienille kuskeillekin ja miksei aikuisillekin, että sehän ei niin kuin millään tavalla voi isommat ja pienemmät ihmiset hyvin ajaa noita poneja, että nehän on vahvoja vetämään, vaikka ne ei jaksa selässään niin kauhean painavaa kantaa, niin ne on vahvoja vetämään. Ja sitten on myöskin ponien kanssa harrastamassa agilityä, ohjasajoa, ihan kaikkea mahdollista, mitä niiden kanssa voi puuhata, niin meillä voi varmasti sitä tehdä ponien kanssa. Kiitos opettajalle. Sehän meni tosi hienosti.